Kattokaa pihalle. Kattokaa. On se äijien nuotio takaa pihalle. Kattokaa. Onko kona? Joo, siinäpä se nyt pallaa. Otetaan kaikki paska tossa. Otetaan kaikki paska tossa. Hetki palaamme Jesponen pallolla. Kattokaa, nyt on juhannuskokko. Pannaan tämäkin tähän. Ossans. Niin otetaan olut. Mitä muuta sitä vois polttaa? Vois laittaa kaikki paska tuohon, mistä haluaa euroa, niin. Josko tää matto polttaa? Poltetaan matto. Josko kaikki matot polttaa? Mä vituttaa nää matot, saatana. Poltetaan tuokin matto. Pitäisikö tää vihreä mattokin tässä, mikä tässä on, niin pitäisikö tääkin polttaa? Poltetaanko tämäkin? Mä vituttaa tää matto itse asiassa tää. Poltetaan tämäkin. Mitäpä tyypit? Nuo poltetta. Poltetta. Mutta ne ei pala oikein, ne palaa hitaasti. Palaa hitaasti. Ne palaa tosi hitaasti. Maailmanlopun pahat tilanteet, kun ne palaa niin hitaasti. Aha, alkaako ne nyt palaamaan? Joo, nyt ne alkaa palaamaan. Kattokahan isännät. Otetaan olutta. Mitäpä napalmi? Napalmi moro. No en... Kun minä haluan, että nuo pallaa ensin, sen jälkeen sammuta. Annetaan nyt pallaa. Ei joo. Annetaan nyt mattojen pallaa. Ensin. Eeppiset livet aivan yhtäkkiä. Mitä on napalmi tosi? Napalmi oli äsken sätissä. Jos jotakin muutakin polttaa. Poltetaan jotakin turhaa tavaraa. Pitäisikö se tuo eteisen mattokin polttaa? Pitäisikö se tuo eteisen mattokin polttaa? Poltetaan tämäkin. Poltetaan tämäkin. Poltetaan tämäkin. Poltetaan. Voi perkele. Oksa lähti vahinnossa yritit silistä. Poltetaan tää eteisen mattokin. Onko nyt kanaa? Joskus on jotakin muutakin polttaa. Olisiko täällä mitään muuta mitä... No ei nyt alityinen ja veti polttaa, mutta... Pitäisikö tää keittiön pöytä polttaa? Pitäisikö tää keittiön pöytä polttaa? Joo, täällä on näitä roskia mitä voi polttaa. Pitäisikö tuo keittiön pöytä polttaa?
Poltetaan tuo keittiön pöytä. Pitäisikö se polttaa? En sammuta. Vittu nyt tää ossaneitten tuli. Poltetaan keittiön pöytä. Siellä keittiön pöytä. Kattokaa. Äijä juhannuskokko. Kattokaa miten hyvin pallaa keittiön pöytä. Olisiko kona, jos tässä paistasin makkaraa nyt? Tai ei oo nyt makkaraa. On mulla ehkä makkaraakin. Eikä sitäkään löytyy. Pitäisikö jotakin muutakin polttaa vielä? Olisiko se tämä matto vielä sinne nuotiin? Pannaan tämä vielä. No se vielä sinne. Äippä ei oo iloinen, kun saapi selville, että mä oon polttanut sen lahjattomat matot. Onko täällä makkaraa? Täällä pakastissa on makkaraa, mutta ne on aika jäisiä nyt. Ehkä ne sullaa siinä, jos ne laittaa tosen nuotiin. Siinä on nyt makkarapaketti. Poltettako vielä jotakin? Maailmanlopun tilanteet. Nyt on kyllä maailmanloppu. Nyt on maailmanloppu. Napalmi moro. Mitäpä napalmi? Poltettako vielä jotakin? Pitäisikö vielä jotakin polttaa? Siellä on olutta kuitenkin. Pitäisikö vielä jotakin polttaa? Ei noita halityyniä sentään viiti polttaa, mutta... Kattokaa! Minne mä laittaa se olue? Ei saatana, kattokaa nyt tätä. Kattokaa nyt tätä. Tämmöstä. Mitä mieltä napalmi on kokonaan? En sammuta. Otettu, että se palloa loppu. Pitäisi löytää lisää jotakin asioita, mitä voisi polttaa tuossa. Mitä sinne vielä voisi polttaa? No, täällä onkin näitä rikkaruohoja. Rikkaruohoja on, mitä voi sinne nakeilla. Olisiko täällä mitään, mitä voisi vielä polttaa? Olisiko sitä vielä... Mä poltin jo kaikki matot. Olisiko sitä mitään, mitä voisi vielä polttaa? Täällä on näitä halityynyjä täällä kaapissa. Ton voi ainakin laittaa sinne. Tän voi ainakin polttaa. Ja sitten
Olisiko sitä mitään muuta tavaraa, mitä vois polttaa? Nuo laatikot, nää voi varmaan polttaa. Poltetaan nämä. No, onko nyt muuten kontenttia? Onko sillä chatissa muuten kettä? Onko sillä jotakin 22 ehkä? Pitäisikö tääkin polttaa? No, voiko tän polttaa? Onko tää metallinen? Kokeillaan palaako tää. Tää saattaa olla metallinen ja ei palaa. Reellinen veronmaksaja mops tosiaan. Mitä mieltä on reellinen veronmaksaja tänne hetkisestä kontentista on kokonaan? Pitäisikö tämäkin polttaa? Poltetaan tämäkin. Joo, nyt on konaa, kattokaa. Kattokaa. Ei vittu, tässä on kuuma olla. Saatana, että on kuuma nuotio. Nyt on konaa. Ei mitään häijää. Onko tällä vielä mitään, mitä vois polttaa? Onko vielä mitään tavaraa, mitä voisi polttaa? No tän vois varmaan polttaa. Tän voi polttaa. Ja sitten oli tällä vielä yksi asia, minkä voi välttää. Tämä kumimattu tässä. Tämä matto tässä, niin tämän voi polttaa. Tääkin palaamaan. Ja sitten mitä oli ehkä jätettävää. Joten ottaa polttaa. Voi ja toi jo. Nämä voi varmaan polttaa. Oi oi oi. mitä muuta vielä voisi polttaa? Mutta joo, pitää varoa kyllä tossa silleen, että ei leviä tuohon asuntoon asti tuli. Poltetaan vielä nämä. Poltetaan vielä nämä. Joo, olisiko se siinä nyt? Onko vielä poltettavaa? No ehkä joutais polttaa. Nää ehkä joutaa polttaa.
Joo, siellä se oli siinä. Joo. Ja mitäpä isännät? On nämäkin. Otetaan nämäkin. Onko naurettavaa? Onko naurettavaa? Ei nyt mitään tilannehuoneen juttuja, kun noista esineistä pitää päästä eroon. Pitää päästä eroon noista esineistä, ei niitä nyt tarvitse tulla tuossa mutta en. Tuokin ehkä pitää polttaa. Poltetaan nämäkin. Poltetaan nämäkin. Nämäkin poltetaan. Ei nyt tarvii mitään palokuntia tulla tänne, kun täällä on ihan hallinnassa tää homma. Hallinnassa on tää homma. Kunhan vaan tuohon aitaan leviä toi tuli. Noista esineistä pitää päästä eroon. Mutta vittu, että on kuuma täällä. Oho, nyt alkaa mennä vähän liioksiin tuo homma. Voi perkele. Voi vittu. Joo, chatti uko, tää on pahat tilanteet. Mä sammutin sen, se ei kerännyt ihan tohon aitaan asti kiivetä, mutta joo. Onko nyt maailman lopun tilanteet? Pitäisikö mun sammuttaa toi? Pitäisikö mun sammuttaa toi? Mitä mieltä ootte? Pitäisikö mun sammuttaa tuo kokonaan?
tuo sammutettu siihen. Ja siellä on jo näköjään palokunta. Kato, palokunta tuli jo. Palokunta tuli jo. Nyt on kontenttia. Joo. Oi helvetti. Maailmanlopun tilanteet. No katsotaan nyt mitä tässä nyt käypi. Sitten niitä palokuntaukkoja ovat. Joo, moro. Juu, siinä vähän risteytyi juhannuskokko käsistä. Joo, no minä menen sisälle, ovi kiinni. Joo, juhannuskokko risteytyi käsistä. Joo. Juhannuskokko, toivottavasti ne ei vie mua vankilaan nyt. Maailmanlopun tilanteet. Ne vaan sanoo, että mene sisälle. No minä menen sisälle. Eikä siitä mitään laskuja tuu. Eikä tästä mitään laskua tuu. Mä oon vaan polttanut tavaraa. En mä oo mitään laitonta tehnyt. Eikä mulle mitään laskuja tuu. Katsokaa! Onko se laktaafalla? Laktaafalla pihaa. Se laktaafalla. Kategori 1. Nyt on kyllä morkkikset, ei vittu. Palokunta saatana tuli tänne AE-kämpille. Eikä tästä tuu mulle mitään laskua. Onko ne vielä siellä takapihalla ne ukot? Kattokaa, siellä ne valot vilkkuu ja paloauto on jo. Ei saatana. Onko nyt slakta-affal? Slakta-affal. Vai perhana? Nyt tulee pikkuset morkkikset tästä sekoilusta. Tästä sekoilusta saattaa tulla pienimuotoiset morkkikset. Tosta pihalta. Siellä on paloauto. Pitäisikö kysyä paloauto-ukkolta, että saako tupakkia? Jos se kustat tähän. Lähtekö ne paloautot nyt pois?